ajoboksi, mikä nyt oli toi salamadata tullut tiensä päähän. Koneen lämmetessä tunnin vasta sai koneen liikkeelle. Tällainen konehan olisi eläköitynyt ilman tätä päivitystä väkisin. Täällä on ajettu 27 000, niin eikös me tolla sitten ajeta toinen mukava lisää? Kyllä. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäiseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Pikaa 7, 2, 8 näyttäisi olevan. Sarjanumero nyt on jotakin. Vuodelta 80. No joo, on aika edistyksellinen kone. Eikö se ole aika jännä? Joo. Niinkin vanha kone ja Hydrosalti ovat tehneet. Se pitää sanoa, että ei voi koneen omistajaa syyttää. Täällä on aika hyvät kahvat jo valmiina. Ja näyttää. Tutun näköisiä. Meidän tehtävä olisi nyt tähän laittaa sitten tuo ajopuoli kuntoon myöskin. Aikoinaan kun tämän koneen ääressä kävin, niin muistan kyllä elävästi, kun yritettiin saada tätä liikkeelle silloin. Oliko se nyt tämmöistä samanlaista syksyä kuin nyttenkin muutama vuosi sitten, niin kepukat oli laittanut ja yritettiin liikkumaan, niin kuorma ja lähti hyvin liikkeelle, mutta sitten kone on hyytynyt paikalle eikä suostu mihinkään liikkumaan ja tutkailtiin siinä ja se oli kuulemma silloin jo semmonen, että pitää välillä vähän lämmittää, että se lähtee käyntiin sitten itsekseen jossakin vaiheessa kopaalta. Kaivelin niitä bokseja esiin, että minkälaisella boksilla se on se ohjaus tehty ja voisinkin itse asiassa tunkataan tässä ylös tätä hyttiä ja mitä täältä löytyykään täältä alta. Upsista. No nuohon meitä kiinnostaa nyt nuo. Siinä on ajopumppu ja työpumppu. Ajopumppu kiinnostaa. Todennäköisesti tuossa yksi kela ja toisella puolella toinen kela. Siinä on varmaan ajosuunnan valinta. Ja tää on tämmönen perinteinen hydrostaatti, että tässä tuskin on sähköistä pumpun kulmanohjausta, vaan se ottaa niinku suoraan moottorin kierrosluvusta. Hydraulisesti säädettävä. Elikkä nuo on varmaan on-off-venttiileitä, joista toinen aktivoidaan. Ja se valitsee sitten ajosuunnan, mihin suuntaan kone lähtee menemään. Sitten me tarvitaan siihen kierroslukuanturi, joka yleensä on vauhtipyörällä. Äkkiseltä veikkaisin, voisiko pilkottaa tossa. Niin kierroslukuanturi, joka mittaa sitten moottorin kierroslukua. Se on tärkeää, että saadaan säädettyä sitä sillä tavalla, että ei kone hyydy ylämäkeen täydellä kuormalla metrin syvyydessä suossa, kun sillä ajaa, niin silloin meidän pitää rajoittaa. Hetkinen. Niin, meidän pitää pystyä rajoittamaan pumpun kulmaa, että jossakin pitäisi olla propoventtiili, että saadaan rajoitettua kulmaa, eikö niin? Onko nuo propoventtiilit sitten? No. Voi tulla. Niin. No katsotaan. Laitetaan virtaa ja katsotaan mihin suuntaan se kone liikkuu. Niin sanotut perinteiset vanhemmat mettäkoneet, se on niinku tossa suo, että siinä on niinku joku sähköinen venttiili, jolla säädetään kulkunopeutta ja sitten moottorin kierroslukuanturi. Et niinku minimissään nuo. Ja sitten vähän uudemmat, eli niinku, vaikka niinku ne punamusta aikaiset valmetit, niin niissä alkoi olemaan jo sen aikainen varsin fiksu systeemi, että vaikka moottori oli ihan perinteinen tommonen rivipumpullinen tai jakajapumpuinen mekaaninen dieseli, niin siihen on sitten anturi laitettu siihen kaasuvivulle, jolla tunnistetaan vielä kaasun asento. Ja siitä moottorin kierrosluku ja kaasun asennon antureilla, niiden välisellä erollahan saadaan vähän niin kuin arvioitua moottorin kuormitusastetta. Niin niillä on saatu niin kuin fiksumpi ohjaus vielä tehtyä, vaikka hyvähän tämmöisestäkin tulee. Olen mä aikaisemminkin yrittänyt sitä selittää ja aina on pieleen mennyt, että en ole niinku, se on
vaikea jotenkin saada sanoiksi kuvattua sitä. Tämmöisessä systeemissä, missä sitä kaasuanturia ei ole, että meillä on vain moottorin kierrosanturi, niin meillähän ei ole mitään muuta konstia tarkkailla, että kyykkääkö moottori kuin ne moottorin kierrokset. Siinä se. Ja tästä seuraa se, että jos halutaan kulkea kovaa, niin moottorissa pitää olla myös paljon kierroksia. Ja normaali hydrostaattihan toimii niin, että kun vaijerikaasulla kaasupolkimella puukataan kierroksia, niin kone kulkee kovempaa. Niin tämä tekee vähän niin kuin sen sama. Mutta jos meillä olisi siellä kaasuvivussa anturi, tai pystyttäisiin, jos ohjausjärjestelmä tietäisi paljonko koneessa on kaasua, niin sitten me saataisiin tehtyä semmonen, että se ei ole suoraan se moottorin kierrosluku se, joka määrittää sitä, mikä on maksimivauhti, vaan nimenomaan moottorin kuormitusaste. Sillä saataisiin tehtyä semmonen, että pienelläkin kierroksilla koneella pääsisi ajamaan kovaa. Tällä hetkellä, jos moottori on tyhjäkäynnillä, niin tätä ei sallita liikkumaan mihinkään, koska moottorin kierrokset on meillä vähän niin kuin me oletetaan moottorin kierrosten tarkoittavan sama asia kuin kuormitusaste, ja eihän se sitä ole. Jos moottori käy tyhjäkäynnillä, niin ei sillä kuormaa ole. Mutta meidän järjestelmä tässä koneessa sitä ei tule tietämään. Eipä tämä niinku kauhean iso asia ole siinä mielessä, että kyllähän silloin kun koneella työskennellään, niin kyllä siellä usein työkierrokset on. Joo. Nytpä mä menen tuonne hyttiin ja otetaan ne paneelit pois, niin pääsee jatkamaan sitä juttua, mikä mulla jäi tuossa äsken. No niin. Otin tuosta verhoilen alta tuo vanha ajoboksi auki. Silloin 2-3 vuotta sitten olin tämän koneen ääressä ja kepukat tuli laitettua. Kone ei sen jälkeen liikkunut mihinkään. Ja lähdin tutkailemaan, että mikä täällä on, kun ajopuoleen ei ole koskettukaan, että missä vika. Katoin tästä äkkiseltä, että jaahas, että tämmönen niin pelkkiä mustia nimeämättömiä kaapeleita, että ei ole mitään tietoa, mitä mikäkin näistä ohjaa. Sitten soitin yhdelle kaverille, joka tietää mettäkoneesta enemmän kuin minä, ja että kone ei liiku mihinkään, ja täällä on tämmönen alumiininen laatikko. Tuolla lukee, että Salamadata Oy, Tampere, Finland. Että mikäköhän tämä tämmönen boksi on. Ja sitten sieltä puhelimen toisessa päässä, niin sieltä tuli neuvot, että joo, että tehdäänkö nyt sillä tavalla, että jätät sen boksin sinne koneeseen, kävelet autolles, avaat oven, hyppäät auton sisään, käynnistät sen ja ajat niin kauas siitä koneesta kuin ikinä pääset. Hyvinkin paljon käytettyjä bokseja vanhemmissa koneissa, mutta jos kellään on minkäänlaisia kytkentäkaaviota tai mitään tietoa näistä Salamadatan tekemistä ajobokseista, mieluusti vaikka maksan niistä, että saisin sellaisia, että mitään dokumentaatio näistä ei vielä toistaiseksi ole löytynyt. Ja todennäköisesti kaikki ne miehet, jotka aikoinaan näitä on siellä suunnitellut, niin on joko kuollut tai hävinnyt maan alle. Että on siinä mielessä mystisiä vehkeitä. Tieto näistä, esimerkiksi pelkkä pinnijärjestys, niin olisi todella hyödyllinen. Jos jollakin semmoiset löytyy, niin kyllä kiitos. Laittakaa vaikka sähköpostilla tietoa, niin näkisin, että dokumentaatio laitettaisiin jakoon. Joo. No kyllä me saatiin se kone liikkeelle. Onneksi vika ei ollut boksissa silloin. Vika oli jossakin muualla, että se ei vaan saanut käyttäjän etettänsä. Ja veikkasin noista bokseista, että mihinkä vähän sen katoin piirilevyä, että mihinkä täällä voisi käyttäjän eteen tulla. Ja sitten loppukädessä pienellä veikkauksella kytketään 24 volttia tuohon yhteen karvaan, niin boksihan heräsi henki. Ja kone lähti liikkeelle. Et silloin me tästä selvittiin, mutta nyt ilmeisesti alkaa jo aika jättää tuosta, että hyvin on palvellut, mutta aikaansa kutakin. Me laitetaan uusi boksi tuon tilalle ja laitetaan vaikka kokonaan uusi johtosarja tuohon. Pitää etsiä se, että mistä se moottorin kierroslukutieto tonne tulee. Kyllä se jostakin tulee, mutta mistä se tulee, niin se voi tulla vaikka suoraan laturiltakin. Voitaisiin esimerkiksi semmonen tieto ottaa, koska vauhtipyöräillä ei näyttänyt olevan anturia. Mutta joo, jatketaan. Näkeekö täältä mitään ulos, kun täällä on nää huurussa kaikki paikat? Me saatiin kaikki kytkettyä ja tää lähti pelittämään. Kierroslukutietoa ei tosiaan löytynyt muualta kuin laturilta, mutta tuntuu sekin toimiva.
Ja sen verran vanha kone kyseessä, niin tässä ei ole erillistä ajopolinta, tässä on pelkkä kaasupoliin. Ja mitä tuossa alussa eka puhelin siitä, että uudemmissa alkaa olemaan jo sitten kaasupolkimien omia antureita ja muuta, niin unohdinpahan mainita, että mettäkoneissa varsin usein ihan niinku kaasu- ja ajopolkimet on erikseen. Mutta tässä on vain yksi kaasupoli, jolla tätä käytetään, niin se on nyt naputeltu tuo asetukset vähän sillä tavalla, että ajopolin on sama asia kuin kaasupolin. Se tuntuu toimivan varsin hyvin. Aina kun minä polkasen kaasua, kierrokset nousee, kone lähtee liikkeelle ja mitä kovemmat kierrokset, sitä kovempaa kone kulkee. Pitäisi vaan saada kuormaa nyt tähän ja päästä johonkin pahaan paikkaan rinteeseen ajamaan, että pystyisi näkemään miten se sitten kun meinaa kone kuormittua, niin miten se toimii, mutta oletus nyt on, että se toimii hyvin, koska sit kun kone kuormittuu, kierrokset tippuu, niin samalla se hiljentää myös ajovauhtia. Sama, että jos mä nyt nostan jalkaa tässä, niin vauhti hidastuu. Ja samallahan se sitten, kun vauhti hidastuu, niin kuormitus kevenee, niin sit se taas jaksaakin paremmin. Mutta se mitä ei haluttaisi olisi se, että tulee semmonen nylkyttävä, että se heijaa vauhtia kovemmaksi ja hitaammaksi, kovemmaksi ja hitaammaksi. Ja sen nylkytyksen poissaaminen tässä nyt olisi niinku se kiva asia, mitä varten no se melkein jo, että jos näitä niinku tekee, niin jokaista konetta pitää päästä testaamaan kunnolla. Että mepä otetaan, että isäntä saapuu paikalle ja otetaan jostakin täyskuorma ja pikkusen pitää päästä tuohon rinteeseen sitä kokeilemaan, miltä se tuntuu. Mut kyllä tällä kovaa pääsee, jos haluaa. Minun mielestä ainakin ihan riittävä vauhti. Tässä nyt ehkä vähän tuntee, että on 80-lukuinen tää kuormaaja. Vähän semmonen kulmikas käyttää, venttiili alkaa olemaan jo aika vanha. Mutta toimiva. Rotaattori varsinkin kyllä on varsin epätarkka. Noin. Onko meillä tuolla kourissa jotain ramppeja sinne laitettu? Otetaan pois. Hopsa! Jos sä mahut. Nee. Oota, 3kin mahtuisi. otan penkkiin eteen. Joo. Siellä ei ole nyt mitään, kun lähdetään. Mihin päin tää lähtee? Joo. Siihen suuntaan, mihin katkaisijasta kääntää. Siis tosiaankin tehty sillä tavalla, että laturitase ottaa kierrokset. Joo. Kierrokset säätää suoraan sitä. Vähän sais pehmeimmin topata. Kyllä, kyllä. Äkää. Ramppeja saadaan säädettyä. Juu. Mutta kierrokset tosiaan säätää suoraan sitä, kuinka kovaa kone ajaa. Joo. Niin Onks tää nyt isolla vai pienellä? nyt on isolla. Okei. Joo. Kokeilet, että meneekö yhtä kovaa, mitä aikaisemminkin on liikkunut. Lähdettiin. Ja uivat pelaa kellumalla. Joo. Kuorma on kellumassa. Joo. Menee kovaa. Ainakin tällaista vauhtia tää on kulkenut kyllä. Joo. Ihan hei. Luulisi riittävän mettä. Joo, ei siis tiedä siirtymiinhän mä teen täällä tällaisella. Mut just tää, että tää vähän niinku Liian ärhäkkä vai? niin se on vähän niinku toi, kun tää kaasu on vähän tällainen. No sitten säädetään ramppeja. Joo, kyllä. Ei tuota, kun tuolta, niin kiihtyisi ramppeja vaan lisää. Mites nyt? Kappas vaan, hidastuvuusramppi on nollassa. No ei ihme, että on aika ärhäkkä. Niin. No niin. Ei me kiihtyvyyttä välttämättä nyt tarvita Ei. lisää, mutta... Mites nyt? Kokeillaan uudestaan. Niin se oli tuossa testeissä nollassa. Joo. Nyt kiihtyy ihan nätisti. Sitten. Joo, nyt on paljon pehmeämpi Oi. toppaa. Joo. Kyllä. Mites laitetaan pieni puoli? Aina kokeilen sen ekaksi silleen varovasti, että se varmasti kytkee päälle. Ettei kuulu kurnautus. Juu, koska se pitää äänen. Joo, kyllä. No meillähän on ollut tää potikka, mistä me ollaan käännetty tätä vauhtia. Vauhtia? No sitä ei oo kytketty mihinkään vielä. Joo, et sillä pystyy niin kun säätämään. Nopeusalue.
Niin siis sitten pystytään vähän säätämään niin nopeammaksi ja hitaammaksi vielä. Juu. Tuolla potikalla, niin se on ollut kätevä. Niin nyt just kun tästä lähdetään, niin nyt tää on nyt tällaiseen sopivasti tästä tienlaajassa. Mutta jos tää olisi oikein huonossa maastossa, niin voi ottaa pikkasen pois, että kierroksia ottaa enemmän kuin kuitenkin kaasulla. Näkyköhän ikkunassa? Siellä on 50 profi. Ja moipu. Ja moipu. Siinäkin koneessa on aika hyvä tuo kouraohjausjärjestelmä. Jos se ihan väärin muista. Kuka liian on laittanut? Usevolt-ohjausjärjestelmä. Alkaa olla jokaisessa metsäkoneessa Joka tältä kankaalta löytyy. Niin. just samoja ohjaajärjestelmiä. Nyt on 2 kahvan ohjausjärjestelmät ja sitten on kouran ohjausjärjestelmä ja nyt on ensimmäinen, onko tää nyt sitten niinku ajo-ohjausjärjestelmä myös? Niin, ajoksahan tätä Niin. kutsuisi. Koska vanha ajoboksi, mikä nyt oli salamadata, tullut tiensä päähän. Koneen lämmetessä tunnin vasta sai koneen liikkeelle. Nythän tässä käy kun talvellakin, kun vepasto on päällä. Pääsee heti töihin, kun kone on lämmin ja valmis, niin ei tarvitse tuntia ottaa enää, että kone lähtee liikkeelle. Sitten vaikka oli toinen salamadata-boksi, niin ei saatu siitä taas muuta hyötyä, kun kokeiltiin sitä boksia, kun sekin oli viallinen, niin se taas liikkui heti vähän aikaa, mutta se toppasi kokonaan liikkeen noin 10 minuutin lämpöimisen jälkeen. Niin, eli ensimmäisellä boksilla pystyi ajamaan 10 minuuttia. Omalla. Sen jälkeen olisi pitänyt vaihtaa alkuperäinen boksi, jolla tunnin kuluttua pääsee taas ajamaan. Niin, ja boksista ei löytänyt kukaan sähkömies vanhasta boksista vikaa. Onko öljyt vähissä? Ei, Kurnuttaa. ei kun tää kurinua aina, siis Ai mä en ymmärrä mikä tässä on. Onko tää. pumppu, veteleekö pumppu viimeisiä? No ne on korjattu justiinsa. Ai jaa. Siis se kavitoi. Siellä on liian pieni imuletku. No sitä mä just mietin, että onko, sekin on mahdollista, että pitäisikö vaihtaa imuletku uuteen, että onko kudokset alkanut pettää sieltä sisältä. Niin. Että sitäkin on miettinyt, että pitäisikö uusi imuletku vaihtaa. Mut se ei tee toisinpäin taas, kun säiliö. Kato, kun tuossa on ollut polttoainesäiliö vasemmalla puolella ja hydraulisäiliö oikein vai kummikohan päin oli. Väliseinä hajalle, niin nyt se on täynnä toi. Siellä on öljyä nyt niin kuin tuplamäärä melkein voi sanoa, että siellä on niin kuin enemmän, niin ja polttoainesäiliö on siitä tohon, kun eihän moottori käynyt hydrauliin, kumma juttu. Niin, tuo kanisteri ei ole polttoainesäiliö. Ei vaan se on siinä vieressä. Tällä koneella 8 tuntia ajaa kuita. Tuolla säiliöllisellä. No melkein. Mutta ei monta kannollista, 10 kannollista. Voiko sit yhtään, että se niinku, kun se jää vähän niinku... No siellä on nyt tosi pehmeä tuo hidastuvuusramppi. Joo. Se ramppi nimenomaan niin kun pehmentää sitä, mitä lähempänä ollaan tuota liikkeelle lähtöä, niin se tulee vähän valuttaa. Joo. On outoa. Mikä on outoa? Kun kone liikkuu. Kone liikkuu, niin se on outoa. On. Joo. Joo. Ja tuntuma varmasti on erilainen, mutta tuntumaa toisaalta pystyy nyt paremmin muuttamaan kuin sillä vanhalla. Siis... Tai säätämään. Pystyisikö tässä olemaan, että isolla puolella olisi omat säädöt ja pikkupuolella omat säädöt? Kuitenkin, että se saisi ehkä isolla puolella hidastua kovempaa. Joo. Ja ehkä tälleen samalla tavalla se kyllä lähtee, mutta että se hidastuu, että saisi pikkasen, kun sitten taas pienellä puolella sehän saisi vähän niin kuin... Mietitäänpä sitä tuossa. Kun kuitenkin kovassa nopeudessa, niin se on aika ilkeä, että jos se vaan jatkaa matkaa. Niin jo. Ja on kyllä kätevä, jos kaikki on nyt yhden pienen näytön takana, eikä ole sitä meidän hienoa... Salamadata on siellä lattialla. Löydänkö me se? Leponiemi, Mika, saat nähtä levolle. Minä olen nyt... On se aika paljon tää nykytekniikki pienentä. Missä on lähin Suonsilmäke? Kyllä tää saa jää nyt muistosalkuksi meille. Hyllyyn vaan muiden pokaleitten sekaan. Tällä me jatketaan 27 800 tuntia on mittarissa, että
eiköhän tähän nyt muutama 1000 tunti tule lisää tällä päivityksellä. Jos tällä on ajettu 27 000, niin eikös me tolla sitten ajeta toinen mukama lisää? Kyllä. Tai en mä tiedä ajanko mä, mutta jos joku ajaa. Aika paljon saa kyllä istua, 28 000 tuntia. Se on mutta aika pitkä aika tällaisessa kopissa. Niin varsinkin kun tässäkin huushollissa näitä koneita on aika moninkertainen määrä ihmisiin verrattuna, niin kun jokaiseen ajat samat, niin Niin, mut harrastuksia pitää olla. juuri näin. Mut eihän, jos ei se kone päivity, niin ei siinä voi tehdä töitä, kun viimeinen taas varmaan topan. Ei olisi Niin. liikkunut eteen eikä taaksepäin. Ja nyt tää liikkuu, vois sanoa juuri silleen kun haluaa. Pieniä hienosäätöjä vielä kun tehdään, niin se on hyvä. No me tehdään vielä viimeiset säädöt tuossa ja ei kai siinä mitään. Laitetaan kone tuota pakettiin ja Niin. aletaan puu- ja risun ajoon. Niin. Näihin tunnelmiin, moro!